Hei ja tervetuloa uudelle videon pariin. Tässä videossa me arvostelemme La Ligan vieraspelipaitoja. Tämä on jatkoa pari viikkoa sitten nähdylle paita-arvostelusarjalle, missä arvosteltiin La Ligan, Valioliigan, Bundesliigan ja Serie A:n kotipaitoja. Tällä kertaa aloitamme vieraspaitojen arvostelun La Ligan vieraspelipaidoista. Eiköhän mennä itse asiaan. Ja ensimmäisenä paitana meiltä löytyy Alavesin paita. Xinjiang Zhong, kiinankielistä, joku uutissivusto. Joku Xinjiang Zhong uutissivusto. Näyttäisi olevan sponsorina Puma. Alavesin kaupungin karttaa tälle vaaleaharmaa sinipaita. Mitäs me annetaan Alavesille arvosanaksi? Ja Alaves on P3. Kolme ja siitä on seuraava paidan pari. Wow! Athletic Bilbao. Sininen paita, missä jota kuvio. Kastonen paita, tuonne Gutskapang. Kokona Athletic Bilbao. Päivän ensimmäinen 5 tähden paita. Tää on upea luomus. Siirtää sen rompainen pariin. Ja sitten. Ai, että kuinka upea paita. Atletico Madrid. Tällainen vaalee. Onks tää nyt tällainen mintun vihreä. Valko punainen paita. Punainen Atletico Madridin logo. Upea. Naikin logo punaisena upea. Tääkin, kyllä tää Riyad Erin logo sponsorina sopii tähän. Atletico Saamulta. Päivän toinen 5 tähden paita. Upea paita. Arvostan. Siirrytään seuraavan painon pariin ja katsotaan, onko se yhtä upea kuin edeltäjänsä. Ja seuraavana meillä on vuorossa Real Betisin paita. Ei voi. Hieno, vähän erilainen blooper. Tällainen neon. Onko tää neon vihreä musta paita? Erilainen Betisin logo. Hieno, mutta tulee liikaa mieleen tuomari. Elikkä. No jäi vaan. En tiedä. 3. Mun tarvitsee olla 3. Siirrytään kohti seuraavaa paitaa. Ja jälleen meillä on täydellinen paita. Tumman sininen, vaalean sininen, oranssi paita. Estrella Galicia logona Celta Vigolla. Sekin on paita. Celta Vigo. 5 tähteä. Päivän 3/5 tähden paita. Upea paita.
Äänitehosteita täytyy tietysti antaa. Olen kehitellyt vähän tätä olen uudistanut tätä hieman laittamalla äänitehosteita tänne taustalle. Ah, itse kehittelee. No. En tee kuitenkaan. Ei, tämä on itse. Nämä ei välttämättä ole ihan samanlaisia aina, mutta päättäen vähän osaa uudistaa näitä äänitehosta. Omasta taustalla. Oma ääninen äänitehosta. Viiden tähden paitojen kohdalla. Mutta erittäin upea paita, viiden tähden paita. Joo, siirrytään seuraavan paidan pari. Jaahas ja espanjolin vuoro. Liilan harmaa paita. Jos olisi ollut kokonaan liian, niin olisi ollut viiden tähden. Nyt tämä jopa laskee arvoa kolmeen tähteen. Kyllä. Espanjol. Kolme tähteä. Jäätävän huonoa. Ei neljää tähteä. Harmaa laskee kahdella tähdellä. Jäätävää. Siitä on seuraava painopakko. Wow. Barcelonan vieraspaita. Punainen Spotifyn logo. Ei, musta paita. Punainen Spotifyn logo. Toisessa kyljessä punaista. Toisessa kyljessä sinistä. Heijastava. Nikein logo heijastava Barcelona logo, joka on keskitetty. Barcelona. Päivän neljäs viiden tähden paita. Upea paita. Ei voi muuta sanoa. Siirretään se ruoan paidan pariin. Ja seuraavana meillä on Hetafen paita. Teknokassa Group. Joo. Tää on niin lähellä viiden tähden paitaa, mutta tää on kuitenkin neljä tähteä. Punainen paita, missä on vähän sinistä raitaa. Ja... Joo. Getafe. Neljä tähteä. Taso on ollut jäätävä näissä aika vieraspainoissa. Ja uskon, että se vielä jatkaa, mutta lähdetään seuraavan painon pariin. Itse asiassa mun piti sanoa näistä, että minkä takia tämä ei ole viiden tähden paita. Tässä kauluksen kohdalla on tästä siniset viivat. Ei ole hyvä asia. Mut siirrytään nyt seuraavan paidan pariin. Ja seuraavana meillä on puolessa Gironan kotipaita. Ei, perjantai. Paita. Vieraspaita. Etihad Airways sopii toho. Onks tää? Vai, on tää ehkä... Vähintään... Ei voi antaa vähempää. Sekoon. Neljä tai viisi tähteä. Tällainen tumman sininen paitojessa on punakeltainen raidotus. Ja punaiset resorit ja punasininen kaus. Let me tea. Oottakaa kun mä mietin tässä. Että ansaitseeko tää ihan viittä tähteä? Vai onks tää neljän tähden paita? Taso on kyllä ollut kova. Ootakaa mä tarkastelen vähän lähempältä. Mä en osaa valita. Mä oon ihan jäätävää. Olen pahoillani, jos mä suuntaan jonkun. Jonkun tässä
Tämä ei ole ensimmäinen kerta. Nirona. Katsojan näkökulmassa 4 tai 5. Ja siirrytään kohti seuraavaa paita. Ja seuraavalla vielä puolesta Las Palmasin paita. Gran Canaria sponsorina. Vähän heikko kuva. Mutta. Eiku Las Palmas. Joo, Las Palmas, joo. Päivän 5. tähden paita. Upea paita! Ei voi muuta sanoa. Hieno seuraava paidan pari. Tällainen sini, keltainen paita. Upea paita. Ja seuraavana meillä on puolestaan Leganesin paita. Tällainen vihreä paita. Arvosana. 5 tähteä. Upea paita. Ei voi muuta sanoa. Päivän 6. 5 tähden paita. Upea paita. Ei voi muuta sanoa. Siitä seuraavan painan pariin. Jaha. Ja seuraavalla maailmanorkka, missä on XGL vai Taikan, joka taas tulee mieleen. On tää parempi kuin Petisin paita, mutta tulee silti mieleen liikaa. Tuomari. Joo, kyllä 3 tähteä saa. Joo. Niiltä se ruokaa paita. Ja seuraavana meillä on puolestaan Osasunan paita Kosner Climatification Efficientia. Päivä sponssina. En tiedä mitä mä ajattelen tästä paidasta. Paita on upotettu hienosti tää logo. Tällä vaalea paita, jotain kuvioita. Joku kuva tuolla taustallakin on. Mitäs me annetaan Osasunalle? Joo. Osasuna 3 tähteä siltä seuraavan päivän pari. Ja seuraavana meillä on puolestaan Rayo Vallecanon kotipai, ei peliä. Järspaita. Digi. Päätäis paljon sinä. Parempi kuin vielä kotipaita. Mut edelleen häiritsee nää salamat, vaikka ymmärrän pointin. Parempi paita saaks se mut ihan. Se on siinä siivu, kun tästä ei oikein kovinkaan. Joo. Kyllä se saa mun 4 tähteä. Siitä seuraava paina pari. Ja seuraavana meillä on puretaan Real Madridin oranssi paita. Emirates Fly Battery paita sponssina. HP-ta. Päivän 7. 5 tähden paita. Upea paita. Ei voi muuta sanoa. Siirrytään seuraavan paidan pariin. Ja sitten. Nää on siellä. Jasuda. Paita sponssina.
jotain kuvaakin. Sosiaalinen kaupungissa voi olla jotain kuvaa sinne. Ja telkkaita tunkea. Paita lupatettu. Logo. Tykkään. Aina kun paita on väri. Sovitettu logo. Tää saa multa arvoa. Ensisilmäyksellä kun mietin, niin no meinasin antaa jopa 2, mutta ei tää, kun vähän pidempään mie pohti, niin ja kyllä se 3 on aina se hirveä seuraavan paidan pari. Ja seuraavana meillä on puolestaan Sevillan koti. Ei, perjantai, muuten koko ajan tulee kotipaita. Tää on vieraspaita, ja mitä me arvostellaan. Olen pahoillani. Se vielä paita sponssilla De Giro. Punainen paita. Päivän 8. tähden paita. Hieno paita. Ei voi muuta sanoa. Mennään seuraavan paidan pariin. Jaha. Valencia. Musta paita viso TM Real Estate Group paita sports. Ei tää nyt kovin. En mä tiedä. Ei tää. Joo. 4 tähteä. Valencia. Siltä se rupeaa. Jaha. Ja sitten Valladolidin kotipaita. Estrella Galicia paitasponssina. Upotettu kappan logo ja upotettu joukkueen logo. Onhan tää nyt ihan hieno. Onhan tää nyt ihan. Niin, mutta onks tää nyt ihan 5 tähden? Onhan sää nyt ihan hieno. Ja päivän 9. tähden paita. Hieno paita. Ei voi muuta sanoa. Siinä se on paidan pariin. Eli ja tässä meillä on viimeinen paita. Mikä Villareal Pameessa kada keramiikka paitasponssina. Aika tylsä, mutta kuitenkin 3 tähteä. Tässä oli meidän kaikki paidat. Kova taso oli. Parhaimmalla paidalla eli 5 tähden paidalla arvioitiin. Atletico Bilbao paita. Atletico Madridin paita. Celta Vigon paita. Barcelonan paita. Las Palmasin paita. Leganesin paita. Real Madridin paita. Sevillan paita. Ja Valladolidin paita. Kaikille 5 paidoille oikein paljon onnea joukkueille. Ne suunnittelijoille satelee onnitteluviestiä. Kiitos. Ja puolestaan huonoimmat paidat, ei saa, kukaan ei ollut yksimielisesti huonointa paitaa, mutta oli paljon 3 tähden paitoja. Voi vaihtaa Alaves, ja Alapetis, Espanjol, Mallorca,
Osasuna. Real Sociedad. Ja Villarreal. Kiitos kun katsoitte tämän videon, niin me tullaan palaamaan uusissa ja totta kai kiinnostavassa ja en tiedä mitä minä olin sanomassa, mutta me tullaan palaamaan seuraavassa ja mielekkäässä videossa. Moi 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 moi!